Te olette valmistautunut 2 kuukautta tähän, niin teillä on varmaan jotain ihan saakelin makeeta. Me juotan vettä. Meillä on, totta kai. Mitä teillä on? Mä jotain tänään heittää kolikkoa! Joo. Te ette ota mitään tosissaan koskaan. Häh? Joo. Tässä on yhteiskunnallinen viesti. Tässä ei ole mitään viestiä. On. Pienestä asiasta tehdään mahdollisimman iso. Nykypäivän täysin mahdollista. Tätä paskaa mun mielestä. Ei ole paskaa, on hyvä idea. On se, joo. Ei ole hyvä idea, mutta vähän paskaa ja on yhteiskunnallinen viesti ainakin. Joo, varmana joo. Ja tervetuloa itse illan päätapahtumaan. Me ollaan täällä Helsingin keskustassa ihmisten keskellä. Tai no ainakin keskellä, jos ei mitään muuta. Ja halusit tai et, niin se illan pääeventti on kolikonheitto. Mitä tarvitaan hyvään kolikonheittoon? On tietysti oma nosturi, Viki ja Köpi, oma bändi, räjähdyksiä ja Suomen paras kolikonheiton arvaaja. Ja jos sä nyt kysyt mielessäsi, että miksi helvetissä aikuiset äijät tekee tällaista telkkarista, niin mistä minä sen tiedän? Tää oli hauskaa tähän budjettia. Atte! Tiedät sä yhtään, että mitä tässä tapahtuu? Ei mitään hajua. Hyvä, koska sun ei tarvikaan tietää. Sun täytyy ainoastaan tietää se, että kumpi on kovempaa valuuttaa tänään, kruuna vai klaava? Klassikko kysymys. Mun on todettava, että mä en oo tehnyt mitään näin tyhmää ikinä elämässäni. No kerran oon tehnyt, ja ne oli polttarit, mut mitä sitten? Herra, siinä, sinä, kumpi se on, kruuna vai klaava? En minäkään tiedä, uskomatonta, kumpikaan meistä ei vielä tässä kohtaa tiedä, I know! Hei, keskity! Kato tänne päin! Atte, sunkin pitää olla valmiina! Ootsä valmiina käärimään hihat? Koska Atte kääriä. Oh, sori, meillä ei ole mitään muuta kuin tuo yksi vitsi tähän. No, sä, joo. Siihen ei riittänyt enää. Mut me ollaan kohta valmiita. Ja mikäli Atte arvaa oikein, mikäli sä arvaat siitä, että kumpi sieltä tulee taivaalta alas 20 metristä, kruuna vai klaava, sä tuut voittamaan itsellesi verokortilla asiallisesti, asianmukaisesti, laillisesti maksetun palkkion. Mut ootko valmis? Kyllä, kyllä. Viki, ootko valmis? Käpi! Viki, ootko valmis? Käpi! Mulla ei sitä kolikkoa! Hei. Mitä? Mulla ei sitä kolikkoa. Sulla ei kolikkoa? No kysy vaikka jumalauta siltä kuvaajalta. Onko sulla kolikko? Sori. Noniin! Hän oli! Ootko valmis? Mä oon valmis! Bändi! Jännitysmusiikkia! Atte, mä kysyn sulta, kumpi se on? Kruuna vai klaava? Se on kruuna. Hän valitsee kruunan! Ai jumakautsi, miten kohtuuttoman hienota! Näin pienestä asiasta, 3, näin iso asia, ei oo mitään 2, typerämpää! 1. Se tulee alas! Se on tontissa! Missä se on? Missä se on? Atte, älä tuu tänne! Älä kato sitä kolikkoa! Tai mä revin sun pään irti! Et kato muuten sinäkään! Et kato sinä, älä kato sitä! Keskity! Atte! Mä tiedän, kumpi se on! Se on klaava! Se on klaava! Ammu! Ei. Ammu! Missä se kamera? No niin. Ammu! Sellainen valmistelu siihen ja tämmöistä tapahtuu urheiluelämässä. Mikä fiilis? Ihan sama. En mä varmaan sitä paitaakaan revi. Koki, ota please ylös. Please. Ota please ylös.